4. Noin 6 euroa kappale suomentajalle. No sitten katsotaan miten maalantelistä käy. Nikola Edimas, aika hyvä vauhti. Lähinnä oli kyse siitä, miten Länne ja Hoke sopistaa välinsä. Pikkusen Mikko näyttää nytkin tarkkaavan, mutta Jänne ja Hoke on siellä sitten jo heti kovassa väännössä. Hoke on ottanut Jänne jo kiinni. Ja neljäntänä tulee sitten Rane. Ja viidentenä Kaitsi. Kimmo on tulenut kuudenneksi. Mutta nyt Kimmo lähtee uudelleen sitten etsimään. Onnistumme. Eli hokeen jännevälinen taistelu, koska varmaan taas tulee. Tällä kertaa Mikko ei kuitenkaan päässyt korinkauvas. Vain 1,3 sekuntia siinä eroa Janneen. Janne saattaa vielä Mikonkin haastaa. Hoke joutunut aikamaan hiukan nyt tällä hetkellä periksi. Janne on ensin erittäin hyvä vauhti. Kohta jo pari minuuttia ajettu. Ja Mikkola johtuu täysin 1,3 sekunnissa. Hokeillaan sitten muutaman metrin matkaa sen Jänneen. Ei niin ratkaisevasti vielä. Varsinkin ohituksia tulee jatkuvasti. Se on tuonne 5 metriä. Vähän on ollut pitkälle nyt. Jännellä on kuitenkin erittäin varma vauhti ja Mikkokainen johtuu kotiin kauas. Ero on saanut 1,5 sekuntia Mikkoon. Nyt huono ihmisten tilanne voi muuttua. Janne hyväksi ja Murtunga kärkeen 2,9. Vielä homman auki, minuutti 50 kellossa. Jaha, ja siellä näköjään tapahtunut muutos. Sekä että, ennen tullen. Jänneen ja Hokevainen ero 0,9 enää. Täällä on tiukkoja ohitustilanteita, ja koko ajan näyttää nyt käydä Hoke ottaa Jänneä kiinni, ja Mikko on taas päässyt vähän karkuun. Enää 0,6 eroa. Hoke on loppu loppuhyviin. Mikko Kainen vielä varmuudella 1,7 sekuntia vain Mikkon johto. Tullaan kohta viimeisen markkinoinnin kohta. 1 minute to 5. 0,3 Jannen ja neljäntänä tulee Kalliopää, sitten Supanen, Jämsä, sitten Mikko Kalliopää, Martti, Honkasalo, Sasi-Pekka Laine ja Jetro Lehtola. Ja Jänne näköjään pystyy hallitsemaan edelleen. Sitä on Hokea takana. Ero on kuitenkin nyt taas todella pieni. Ja toisen kierrosta ehkä jäljellä, ehkä vain 2. Ja Hoke yrittää painaa sisältä ohi. Ei vielä pysty. Jänne ajoo tällä hetkellä niin varmaa, että 10, 9, 8, 7, 6,
Finish. Pitkällä matkalla koko kisan voittoon.
Finish 5, finish 7, finish 6, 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 finish
Ne on aika huonosti pääntiä. 4. Mikä tämä ratkaa? Saudi pitää vielä.